Suomessa on noin 500 000 diabeettista sairastavaa ihmistä ja määrä on kasvussa. Tuoreessa Novo Nordiskin teettämässä tutkimuksessa kyseltiin suomalaisten tietoja sairaudesta. Etenkin tiedot sairauden syistä olivat ristiriidassa todellisuuden kanssa. Näyttää siltä, että suomalaisten tiedot diabeteksen periytymisestä on jonkun verran hakusessa. Eli yli puolet vastaajista tiesi, että tyypin 1 diabetes on periytyvää ja sen sijaan noin 35% vastaajista piti tyypin 2 diabetesta periytyvänä. Todellisuudessa se asia on oikeastaan toisinpäin, eli tyypin 1 diabeteksessa, jos vanhemmalla on diabetes, niin lapsen riski sairastua on noin 5-8%. Sen sijaan tyypin 2 diabeteksessa, jos vanhemmalla on tyypin 2 diabetes, niin riski sairastua on jopa 40-70%. Tutkimuksen mukaan suomalaiset tietävät diabeteksen oireet ja hoitotavat suhteellisen hyvin. Näille molemmille on yhteistä se, että verensokeripitoisuus nousee. Ja tästä aiheutuu monenlaisia oireita ja se myöskin rasittaa elimistöä monella tavalla. Ja hoidon tavoitteena sekä ykkös- että kakkostyypin diabeteksessa on korjata tätä insuliinierityksen häiriötä. Käytännössä tyypin 1 diabeteksessä se on aina insuliinihoito. Tyypin 2 diabeteksessä voidaan käyttää insuliinin lisäksi muita lääkkeitä, jotka tehostaa elimistön oman insuliinin vaikutusta. Kyselystä ilmeni myös, että diabetes on melko oleellisesti läsnä useiden suomalaisten arjessa. Mehän tiedämme, että diabetikoita on Suomessa tiedossa noin 300 000 ja sen lisäksi arvioidaan, että noin 200 000 suomalaista sairastaa tyypin 2 diabetesta tietämättään. On tärkeää tunnistaa omaa riskiinsä sairastua tyypin 2 diabetekseen. Tämän avuksi on kehitetty tällainen yksinkertainen diabeteksen riskitesti, joka on helposti saatavissa ihan netistä tai apteekista tai terveyskeskuksen vastaanotolta. Sillä voi itse arvioida omaa sairastumisriskiä ja tarpeen mukaan hakeutua tarkempiin tutkimuksiin.